って、だって。Toy Story Doria etsimässä ja Inside Out tekijöiltä. Disney ja Pixar esittää. Saat nyt kutsun maailmaan, joka on elämiltä salassa. Pysytään yhdessä, poika! Tuolla voi olla mitä vaan. Tervetuloa kuolleiden maahan. Sun pitää mennä kotiin ennen auringon nousua, tai sä jää tänne. Kokonaan. Life sounds like... Nyt on aika pistää pystyyn. Hei, hauska ja juhlia. Olen suurin fani. Voisinko? Kunnon juhlat. Ilotulitus. Mitä sä teet? Mä kävelen kuin luuranko. Ei kukaan kävele noin. Näin sä kävelet. En kävele. Lopeta. Disney Pixarin koko. Olen allerginen sille. Eihän tontilla ole karvaa. Eikä minulla nenää. Mutta minkäs teet? Tulossa 16. helmikuuta.